Tunnelma on henkilökohtainen tai ryhmässä vallitseva tunnetila, mieliala, ilmapiiri tai atmosfääri. IFK:n kotipeleissä on ainutlaatuinen tunnelma. Se eka derby, eka stadin peli, mua pelotti. En mä tiedä kuinka moni usko, mut sit se eka maali. Ne karvat pystyssä, se huuto ja se bailaus. Mun IFK oli tehnyt tyyli. Eka derbymaali stadissa. Mulla on setti fikassa ensi kaudeksi. Hanki säkin omas. Du-du-du-du-du-du-du. Du-du-du-du-du-du.